Nyt uusille käyttäjille 45 päivää ilmaiseksi e- ja äänikirjapalvelu Nextoria koodilla Ivan. Suora linkki tämän videon kuvauskentässä. Hello, hello! Viikon viisasteluklubi jälleen paikalla. Ja naistenpäivän kunniaksi meillä on täällä erikoiskokoonpano. Eli Sanna Ukkola ja Binga tupana. Ai me Tervetuloa. ollaan nyt niinku kiintiönaisia tässä sitten. Niinkö. No itse asiassa tämä meni silleen, että Tämä oli täysin sattumaa. En mä edes tajunnut, että on naisten päivä. Ja mä vaan pyysin teidät tänne, jos mä tajusin, että tämähän sopikin hyvin tähän Hyvä. näin. Tää on hauska, kun laittaa sellaiset feministiset linssit päälle, niin sit kaikki pitää nähdä ikään kuin, niin kuin sukupuolen kautta, että nyt mekään ei voi olla, olla sille sattumalta tässä Sannan kanssa yhdessä, vaan että tässä on joku juju, tai että jotenkin, et no niin, vihdoinkin Puopolon showssa on kaksi naista. Tää on, tää on kyllä ennen kuulumatonta, täytyy myöntää, että ei ole ikinä ennen näin tapahtunut, ja, ja tota, jos laskettaisiin tämän mun kanavan Haastateltavien sukupuolijakaumaa niin... En tiedä. Mä sanoin, että se on 99 prosenttia vastaan yksi. Samat kuin Joe sella. Rogania, jolla sama sukupuoli jakauma siellä. <laughs> niin. ja että eihän siellä ole äijää toisessa perään. Ei vaan mä kiinnitän vaan mitään huomiota niin. siihen. Että ei, ei siinä, siinä ole sen tajusin, että mä haastattelin just äskettäin taloustieteen, siis tuota ekonomisti Juhana Broterusta näistä lakkokysymyksistä. Vasta jälkikäteen tajusin, että olisin hyvin voinut haastatella Sanna Kurrosta, joka on siis myös taloustieteilijä ja ekonomisti. Ja olisi ollut ihan yhtä hyvät sanottavat. Mm. Mutta se nyt vaan tuli mun mieleen ensimmäisenä Mutta joo, anyway, tänään on naisten päivä, että hyvää Naistenpäivää teille. Ei ole, sori, kukkia tarjolla, mutta tämä on tasa-arvoa. Ei, ei, mä kukkia, me ei haluta kumpikaan kukkia. Ei, mulla on aina ollut vähän ongelma Naistenpäivän kanssa, ja mä luulen, että tämä on tältä ihme keskustelua ja tällaista, että alun perin naisten oli nimenomaan naisten oikeuksien päivä, ja sillä haluttiin lisätä tietoisuutta erityisesti kehitysmaissa olevien naisten puolesta, ja sitten myös sen tasa-arvotyön puolesta, mitä naisasian liike on tehnyt, nykyään se on jotenkin popularisoitu. Niin kaikki, kaikki, tässä yhteiskunnassa niin ne kaupallistetaan, sitä yritetään tehdä joku tällainen kakkos Valentine's Day, joku tällainen, että, että, miesten pitää ostaa kukia ja suklaata naisille, ei vaan koska ne on naisia. Ja se on tosi jännää, koska se on tavallaan niin ylentämällä alentamista. Kyllä. It's täsmälleen. Se mm. on miten, se, mikä, miten, miten, miten no siis se on se fiilis, mikä mullekin sitä tulee, että mä oon aina jotenkin, mua, mua ärsyttää naistenpäivä. Mua ärsyttää, kun miehet tulee mulle työpaikalla vaikka sanomaan, että hyvää naistenpäivää. päivää.. kuka... alkoi hyvin, koska, koska mä koen, että mikä nainen mä sulle on, Että tavallaan, että mä oon nainen ehkä mun puolisolle, mun niin. parisuhteessa, mutta näin niin yleisesti, en mä itse ajattele esimerkiksi ihmisiä, että sä, sä ole mies tai sä olet nainen, vaan mä mietin persoonallisuustyyppien kautta ja Myers-Briggs persoonallisuustipien kautta, <coughs> mutta mut siis, siis se vaan niin tuntuu ylentämällä alentamiselta. Ja mä Joo. olin todella tyytyväinen tänä aamuna, kun mä luin Hesaria, ja siellä oli Erja Yläjärven uusi päätoimittaja, niin hänen kolumninsa tästä aiheesta, <coughs> ja kun Hesarissa on ollut tämä yksi kolmasosa, että, joka, että kolmasosa pitää olla vähintään 33 prosenttia, pitää olla haastateltavista naisia mm -hmm. tai näistä, jotka, jotka... tuota esiintyy Helsingin Sanomien jutuissa. Ja tämä on ollut aivan, aivan käsittämätön. Tää, niinkö, ja Ylellä on samanlainen kampanja, mutta siellä on 50-50, että pitäisi olla niinkö, yhtä paljon naisia kuin miehiä, mm. koska en mä ajattele itse toimittajana esimerkiksi haastateltavia sen kautta, että onko se naisia vai miehiä, vaan että kuka on paras siihen aiheeseen. Ja on tämmöinen identiteettipolitiikan tuominen journalismi on epäjournalistista. Mutta Erja Yläjärvi sanoi juurikin tätä, että, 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 että se on semmoinen mekaaninen sukupuolten tilastoiminen ei ole kauhean järkevää, että hän haluaa kognitiivista diversiteettiä, mikä on juurikin niin. se sana, että mitä niin journalistien pitäisi miettiä, että kognitiivinen diversiteetti, eli me, että me saadaan niin kuin mahdollisimman paljon eri näkemyksiä. Kyllä. Itse asiassa, mutta mä luin tämän, mä ymmärrän tämän pointin, ja tämä otsikkokin on tässä sillä tavalla herättää sen tunt tässä kolumnissa tai pääkirjoituksessa, että hetkinen, tännehän on valunut järkeä tänne. Kyllä. Sanon, tällä kertaa. Kyllä. Mutta sitten, Täällä sanotaan näin. No, äh, Eriölervi kirjoittaa, hän kyllä hinnoittaa sitä, että toiselta ihmiseltä kuuluu näin. Saamani palautte oli, että maailma ei muutu yhtä nopeasti kuin toimitukset haluaisivat. Sitten mä miettimään, että, että toimitukset siis haluavat maailman muuttuvan. Eli tässä ihan suoraan sanotaan, että heillä on agenda ja se agenda on maailman muuttaminen. Nyt mitä he kutsuvat tasa-arvoiseen suuntaan, että, että naisia ja miehiä on yhtä paljon, tai about yhtä paljon asiantuntijatehtävissä ja ilmeisesti kaikissa muissakin ammateissa. Mä en ole ikinä ymmärtänyt tällaista tavoitetta. Minä, mun mielestä, mä en ensinnäkään tavoittele sellaista. Mä tavoittelen sitä, että ihmiset ja yksilöt saa vapaasti tavoitella niitä päämääriä, joita he elämässään haluavat. Ja olipa siitä seuraus ihan mikä tahansa, vaikka se, että satapinna olisi asiantuntijasta, sitten naisia Hesarissa, olkoon niin, kunhan se on ihmisten vapaan valinnan lopputulosta. Mm -hmm. Ja ilmiselvästikään Hesarissa ei jaeta tätä ajatusta. Mun mielestä noin saa olla, mutta pitää sanoa sitten suoraan, niin kuin itse asiassa nyt sanotaan, että heillä on agenda tässä asiassa. Ja mä en oikeastaan ymmärrä, että miten tämä eroaa jostain eturyhmä, etu, etujärjestön toiminnasta, että et etujärjestöt toimii juuri näin, ne pyrkii muuttamaan yhteiskuntaa. Sano vielä että tänne tässä, voi, jos ajatellaan vaikka tätä mun YouTube-kanavaa, niin mun tavoitteena on siis, tämän, tämän YouTube-kanavan tavoitteeksi voisi ajatella matalampi tulo, työn ja pääomaverotus vaikka. Ja tämähän on ilmiselvä poliittinen tavoite, ja sitten voisi sanoa, että sinä olet politisoitunut toimittaja, hei siellä. Mutta miten se eroaa tästä heidän tavoitteestaan muuttaa yhteiskuntaa sellaiseksi, että on sukupuolten jakauma? Se ainoa ero on se, että tämä on niin sanottu yleisesti hyväksytty tavoite ja tästä verotuksesta on debattia. Mm. mä luulen, että se feminismin kritiikin kärki, mikä ainakin mulla on, on se, että feminismi ei ole uskaltanut tai ei ole tunnistanut sitä, että naiset ja miehet on erilaisia. Et pitkään meille on syötetty sitä, että naiset ja miehet on keskenään vaidonnaisia ja niiden pitäisi haluta yhtä lailla samoja asioita. Ja jotenkin se on patriarkaalisen yhteiskunnan tulos, että, että naiset ja miehet eriytyy jossain vaiheessa elämäänsä tai oikeastaan jopa ihan lapsenakin, mutta kun katsotaan tilastoja, niin eriytyy sillä lailla, että mihin tulee insinööriä, naisesta sairaanhoitajia. Ja tämä nähdään jotenkin tosi tosi pahana ja halutaan just sitä tilastollista tasa-arvoa, niin kuin tässä kolumnissakin oli, että, että toivotaan sitä, vaikka ei haluta ehkä tehdä sitä kiintiömäisesti, mm. mutta toivotaan sitä. Mä ajattelin että, että ei se oikeasti ole asia, että naisessa miehissä on eroja. Että se on niin kuin osa sitä hyväksymistä ja sitä, että miten me saadaan niin kuin maksimaalinen vapaus sille yksilölle, koska jos sillä yksilöllä on jo alusta asti opetettu jotenkin sillä lailla, että pitää mennä siihen alaan, jossa on vähemmän oman sukupuolensa edustaja, koska se nähdään jotenkin paljon parempana, niin se on jotenkin tosi nurinkurista. Mm. Mm, on samaa mieltä tuosta. Tuosta niin eri, eri, asiasta tuli vaan mieleen, että mä luin tuon silleen, että maailma ei muutu niin nopeasti kuin toimituksissa halu, haluttaisiin. hän puhuu toimituksista, ei itsestään. Et, et, ja mä luin myöskin, että tuossa oli sellaisia kohtia, joista hän halusi ehkä, niin kuin, jotka hänen on pakko sanoa, ja, ja jos, joka oli myöskin niin viestintää oman toimituksen suuntaan, koska ihan hän voi, mutta mä itse kolumnistina tiedän, että miten tavallaan ehkä noita muodostetaan, niin tuossa oli viestintää sinne oman toimituksen suuntaan, ja myöskin hänen päätoimittajan asemansa takia asioita, joita ei oli pakko sanoa, mutta että kuitenkin se ajatus siellä taustalla on se, että niinku diversiteetti, aj ajatusten diversiteetti, niin. kognitiivinen diversiteetti. Kyllä se, se on hyvä, Hän tosin sanoo, otan vielä, jos me ollaan ihan loppuun tämän kappaleen, niin maailma ei muutu yhtä nopeasti kuin toimitukset haluaisivat. Tämä on siis, hän kirjoittaa näin, naapurista saamani palaute oli, No, maailma ei muutu yhtä nopeasti kuin toimitukset haluaisivat, olin silti toiveikas. Nyt on myönnettävä, ettei maailma täälläkään muuttunut yhtä nopeasti kuin toivoin. Mm -hmm. Eli tässä puhuu siis okay. aivan itsestään. Joo. Mutta siis kuitenkin tietysti voisi sanoa, mä mietin tuota politisoitumista, että vo, voihan sanoa, että, että okei, okay, tavoite madaltaa työn ja pääoman verotusta on poliittinen siinä mielessä, että sehän tähtää lainsäädännön muuttamiseen. Verotus säädetään laissa ja silloin se tähtää lainsäädännön muuttamiseen. Tämähän ei tähtää lainsäädännön muuttamiseen, vaan kulttuurin muuttamiseen. Kulttuurissa yleisesti ja yhteiskunnassa suhtauduttaisiin sukupuoliin sillä tavalla, että olisi about joka paikassa saman verran. No, tämä on mun mielestä saivartelua tämä ero, kumpikin tähtää siis yhteiskunnan muuttamiseen. Mm. Ja se, se et niin saa olla, mutta mun mielestä on hyvä siis vaan sanoa se ääneen. Kyllä, ja mä tiedän on, siis niin... journalisteja, jotka ovat kieltäytyneet noudattamasta tuota, että ne kieltäytyvät, ja itsekin teen sen, että mä en mieti ollenkaan, Joo. mutta että mä en ole nyt töissä Hesarissa tai, tai Ylellä, mutta että jos olisin Ylellä vielä, niin en suostuisi tekemään, ja tiedän ihmisiä, jotka eivät eettisistä syistä halua laskea sukupuolten perusteella haastateltavia, vaan tehdään niin, niin hyvä haastattelu kuin mahdollista, mm. olipa sukupuoli mikä tahansa. Kyllä vaan. Mm. Näin se menee. Okei, mutta tuota, siis joka tapauksessa tämä, se, että sanotaan, että tasa-arvo ei voi olla vain naisten, Mekanista laskemista, niin tuohan on jo hätkähdyttävä hesaressista heti Mitä helikuttia. Mä en jopa her Nukeen, her mä herkistyn, se. kun mä luin tuon kolumnin aamulla tai pääkirjoituksen, koska, koska niinko, tuo on niin raikasta suomalaisessa jourellisessa ajattelussa, kun ei tuollaista ole, vaikka se on niinko, täysin niinko faktaa ja, ja pragmaattinen. Totta kai noin pitäisi kaikkien ajatella. Kyllä. <tuhu> Ehkä tässä on aistittelissa mm. jonkinlaista kulttuurimuutosta, mitä mekin ajetaan. Mm. Tähän suuntaan, että aha, että sinä et olekaan täysi naisvihaa, kun et ole pyytänyt näin ja näin monta naista, vaan että tunnustetaan se, että esimerkiksi yhteiskunnallisista asioista ä, kiinnostuneet on keskimäärin miehiä, ja se ei ole mitenkään triggeröivää. Et jotenkin perusfaktojenkin as sille sanominen tässä yhteiskunnassa on alkanut olla tosi triggeröivää, että et vaikka naiset tykkää enemmän, pinkistä noinkin siis yksinkertainen asia no nyt feministit on tämän barbie jutun takia ottanut pinkin takaisin itselleen mutta aikoinaan se oli jotenkin todella vavisuttavaa mutta mutta mä toivon, että me päästäisiin jotenkin tosi sukupuolineutraalin yhteiskuntaan, mutta, mutta ehkä se on ollut jotenkin feministellisen vallankäytön keino. Mm. Siis sellainen, mitä just puhuttiin etujärjestö, niin kun naisille saada enemmän tilaa ja paikkoja naisille, kun haluaa sitä kontrollia ja yrittää sanoa, että naisia pitää olla kaikkialla enemmän melkeinpä, Nyt ainakin on, Nyt on tietysti huvittava tämä, että viisikon aika on ohi, että syksyllähän meillä ei ole enää yhtään viisikon jäsentä siellä, ja nythän me tietysti HB on, kolumnin, tai HB on dokumentin muistamme, joka tuli tästä niin valittu viisikko ja, ja tota, kuinka tätä niin kuin ikonista viisikkoa suitsutettiin ympäri maailmaa vain siksi, että he olivat nuoria naisia. Mm. Eikä niin kukaan ei kiinnittänyt huomiota siihen, että minkälaista politiikkaa he tekevät. Mm. Nyt ne on kaikki niin yksi kerrallaan ää, käytännössä hävinneet vaalit ja lähtevät sitten takavasemmalle jonnekin Euroopan ja parlamenttiin. Muistaakseni Anna Karnoja vai kuka sen nyt on Suomen Kuvalehden toimittaja kirjoitti arvostelun tästä HBO niin sanotusta dokumentista ja muistan edelleen sen otsikon, se oli näin, hallitus laittaa vähän huulipunaa ja siinäpä se. Joo, ja Suomen kuvalle edessä oli joku samantyyppinen. tyyppinen. se oli, se ihan... oli just Suomen kuvalle edessä? Ai se oli Suomen <coughs> <K -tos> Kyllä edessä, kyllä. Mutta tästähän me päästään oikeastaan aika kätevästi J.K. Rowlingin, koska tähän pyörii samalla osa-alueella tämä sukupuolimellastus. Ja J.K. Rowling öö, on nyt joutunut, siis tässä on ihmeellinen tämmöinen, miten sitä sanoisi, niin monimutkainen kaksois kolmois ja vitos salkko, ettei pysy enää perässä, että kuka ajaa mitäkin. Koska siis J.K. Rowling on joutunut tämän transyhteisön hampaisiin. Ehm. Sanomalla, siis periaatteessa hän, hän käyttäytyy ehkä pikkusen huonosti, mutta kuitenkin se mitä, hän, se, ollut. Niin, se mitä hän sanoo on tämä, että, että on nämä kaksi biologista sukupuolta ja jotta voisi ajaa naisten oikeuksia esimerkiksi, niin sun täytyy vaan tunnustaa, että on toinen sukupuoli on nainen ja toinen on mies ja tällä tavalla. Tämä ei sovi näille transyhteisölle ja se on hyökännyt tämän takia sitten J.K. Rowlingia vastaan ja hän on taas joutunut uudestaan nyt tämän kohun keskiöön tässä. Mutta että jos katsotaan näitä, näitä transyhteisön tavoitteita, niin ne on ristiriidassa feministien tavoitteiden kanssa. Koska käytännössä siitä, jos, jos seurataan johdonmukaisesti tätä transyhteisön tavoitetta, niin sehän on se, että kuka tahansa saa ilmoittaa olevansa mitä kumpaa tahansa sukupuolta tai mitä tahansa sukupuolta. Ja näin ollen koko naisten oikeudet menettää merkityksensä, koska minä voisin tässä hetkessä ilmoittaa, että okay, nainen. Niin, ja esimerkiksi naisurheilussahan tämä on niin. nyt jo nähtävissä, että kun siellä niin transnaiset menee synny, synny, naisten kanssa kilpailee ja voittaa kaikki, niin Kyllä. tämähän on yksi, yksi iso epäkohta. Mä ihmettelin sitä, sitä J.K. Rowlingin, mä katsoin nimittäin sitä, mitä hän twiittasi tälle uutisankurille. Ja kun mä oon aikaisemmin jotenkin puolustanut J.K. Rowlingin tapa tapaa, puhuu ja, ja musta se ei ole ollut niin transfoobista, että hän katsoo, että on kaksi sukupuolta ja, ja, ja tota, niin biologista sukupuolta ja ja on kuitenkin puhunut transihmisistä hyvinkin lämpimästi ja ystävällisesti, ja sanoi, että hän voisi. Niinku marssia transihmisten äh, oikeuksien puolesta. Mutta nyt tämä uusinkohu, on, hän niinku, puhuu tosi tökerösti ja törkeästi tälle TV-juontajalle. TV-juontajahan nyt haastan oikeuteen. Siis hän, hän on kursen... trans, transnainen tämä TV-ankuri. TV joo. Joo. Ja se ei sanonut pelkästään, että sä oot niinku mies, vaan se sanoi, että sä oot niinku irvokas karikatyyri tai jotain tällaista. Niinku ihan turhaa. Ja mä ihmettelen, että mitä hänelle on tapahtunut, miksi hän lähtee tämmöiseen. Mutta tänään, nyt kun mä kuulin, että sä haluat puhua tästä, niin mä katson, että ne on ilmeisesti joku ja tämän, tämän henkilön kanssa, Kyllä. Joka, joka on niin vuosia jatkunut. J.K. Ja Rowling syyttää tätä, tätä niin kuin, ähm, transnaista nyt jostain niin kuin vuosikausien vainosta. Kyllä et niillä on joku tämmöinen... Joo. Joo, se on provosoinut tahallaan tämä äh, transnainen, että et hän on halunnut paljon huomiota, sillä lailla kun äh, tämä TERF-juttu oli mm. aikoinaan joku kymmenen vuotta sitten ehkä. Joo. Se ilmaantui, ja sitten siitä lähtien... Mikä on niina, terf? Äh, Trans-exclusionary radical feminist. Palataan tähän käsitteeseen lisää, koska mä haluan no, oikeesti, mä haluan mm. nyt, mä, mun, mä olen filosofi, mun lempiasia on jutella käsitteistä. Ja, terf. No, mä mä pala En ole TERF, koska mä en ole edes feministi, koska sit sun pitää olla nyt feministi, ja. että sä oot TERF. Mutta niin, että siinä oli sitä, että, että Tosi monet transaktivistit on härnänneet J.K. Rowlingia, ja toi on yksi niistä näkyvimmistä, ja sen takia siellä palui pinna. Mäkin luin sen twiittiketjun, jossa se oli aika siis kovaa kieltä, ja aika tarpeettoman aggressiivista, mutta no kai se jos niin ku, turhautuu ja sitten Joo. panee sit sen tekstiksi. Ja se on ihaltavaa J.K. Rowlingista, että varmaan myös sen takia, koska hän ei ole riippuvainen enää mistään kuin niin miljonäär niistä kirjoista, että sanoo ihan mitä ajattelee, ja sellainen rehellisyys on mun mielestä tässä yhteiskunnassa aika katoava voima. Vara. Mutta mennään tähän terf-termiin. Mm. Mun mielestä on aika hauskaa jotenkin, että feministit yrittää, nää niin intersektionaaliset sellaiset yrittää jotenkin äh, haukkua ihmisiä terfillä. Ja terf, kun hän on transin rajaava pois feminismi, trans-exclusionary radical feminist. Niin, eli ne ei halua puhua transasioista, ne haluaa puhua nimenomaan naisasioista. Uh -huh. Ja mä oon itse ainakin sellainen, että jos mä olisin ihan kunnon feministi, niin kyllä mä haluaisin nimenomaan puhua naisten asioista, että mä en ymmärrä minkä takia siihen pitää liittää se äh, transasia niin keskeiseksi kysymykseksi. Transjutuilla on niiden niinku omat aktivistit, että ne voi puhua omista ongelmistaan. Ja feminismin iso ongelma on se, että se on käsitteenä inflatoitunut, että siinä on tuotu kaikki seksuaali- ja sukupuoli vähän Mukana, joo, joo, kaikki ihan mm. ja muut ja tällaiset kulttuurilliset tekijät, muut kuin pelkkä se sukupuoli. Ja mä haluaisin pitää sen feminismin puhtaana. Ja se on se Terfin toinen puoli, on se radical feminist. Mm. Niin toisin kuin monet ajattelee, että se on jotenkin tosi radikaalia äärifeminismia, niin sehän on ä, nimenomaan feminismin palauttamista juurilleen. Eli sitä, että sä haluat, että, että feminismistä keskustellaan siinä naiskehyksessä, eli siinä, että miten nainen on alisteisessa asemassa miehin nähden, millä Yhteiskunnan osa-alueella, eikä sitten tuoda siihen lisää spinnauksia ja jotain sellaista mun mielestä vähän niin feminismihömpötystä, vaikka naisten päivistä ja muista sukupuoli- identiteeteistä ja tällaisista. Eli vaan se on tämmöistä niin, Rosa Parks-feminismiä. Joo, tämä, juuri tuota, näin. Tämä että, että todella sellaista niin kuin ytimeen palauttavaa ja jopa mm. klassista feminismiä, se on vähemmän radikaalia kuin se ääri-intersektionaalisuus oikeasti, jos me käytetään tämä radikaalia sellaisessa populaarimielessä, koska tieteellisessä mielessä radikaali on sitä, että palautetaan se juurilleen. Mm. Mulle tuli mieleen vielä, Tästä J.K. Rowlingista, siis tällainen mustamaalaaminen, joka siis, en mä usko, että se on mitenkään ikään kuin tämän ajan yksinoikeus, vaan mustamaalaamista on tapahtunut aina kautta aikojen ja myös lehdistössä, mutta että J.K. Rowlingilla, jos ajattelet, kun hänelle palaa pinna, niin se saattaa johtua siis esimerkiksi siitä, että hän kokee tietyllä tavalla olevansa yksin, että hän taistelee näin yksin, massiivista joukkoa ihmisiä vastaan, jotka koko ajan liittoutuu häntä vastaan. Ja ainoa, joka sanoo näitä niin sanottuja järkeviä asioita tässä ääneen, on hän. Ja kaikki muut on häntä vastaan. Näin Näinhän ei oikeasti ole, siis tosi moni on hänen puolellaan, mutta ne kaikki vaikenee. Mutta siellä toisella puolella ei todellakaan vaieta, vaan siellä liittoudutaan. Ja sitten tähän liittoumaan liittyy vielä se, että lehdistö mustamaalaa häntä siis jatkuvalla syötöllä. Ton niin. takia toimittaja pitää pelätä, mä on tässä hyvä niin tämän toimittajakupla on ulkopuolella, on se, että että, että niillä on aivan rajaamaton valta siinä, että millaisia mielikuvia mm -hmm. ne voi synnyttää. Ja sitten kun yrität laittaa se oikeuteen, niin ei siellä tavallaan ole mitään sellaista mustaa valkoisella, että no tästä nyt tuli tällainen väärä mielikuva niin kuin lukijalle. Et onhan siinä se lukijan vastuu tietenkin. Et, et, niin miten se pitäisikö tehdä, joku galluppi, että äh, onko Kemppe sinun mielestäsi venäjämielinen tämän artikkelin luettuasi? Niin, niin Itse asiassa päätä? oikeudessa on annettu tota, kunnianloukkaustuomioita. Ähm, pelkästään mielikuvista, vaikka faktat olisivat oikein. Että kyllä sitä on tapahtunut. Joo. joo. Ja esimerkiksi Tere Samanlahtihan joutui tähän samaan myllyyn silloin. Joo, niin Hän, hänethän yhdistettiin äärioikeistoon. Kyllä. Kuvan pannu. Hesar oli pannut otsikkoon äärioikeistolaisia, Teren naamasit sinne. Vaikka hänellä on mitään tekemistä koko asian kanssa, <laughs> mutta siellä oli vain kuva hänestä mukana. <laughs> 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 tästä, tästä tuli mieleen just Hesarista ja mielikuvista ja politikoista, niin tietenkin yksi ihminen, eli Ville Rydman. Mm. Ja se, kuinka hänen juttunsa nyt vissiin etenee vihdoin, Mä en tiedä, missä niin kun kellarissa ne on ollut ne jutut, koska ne niin menee niin hitaasti eteenpäin syyttäen pöydälle. Mutta että se on ihan mielenkiintoista, että, että mi mihin me niin siinä päädytään. Koska itsekin, niin kun alkoi purkaa tuota, kun mulla on siis niin siinä mielessä omakohtaista kokemusta, että mä taisin tuntea neljä naista, jotka oli siinä. Hesarin isossa jutussa niin kuin henkilökohtaisesti ja tiesin vähän niin kuin sitä taustaa ja näin. Tiesin Ville Rydmen vähemmän kuin näistä vaikka naisista. Niin äh, mullakin on vaan se, että mulla oikeasti rajoittuu se mun tietämys niihin neljään naiseen. Ja mä en halua kommentoida enempää. Siinähän puhuttiin myös muistakin naisista. Mä voin vaan kommentoida että niiden neljän naisten osalta, niin se mielikuva, mikä annettiin, oli virheellinen ja piste. Ja että, että ne tavat, miten Hesari sai siitä sitten juttua, niin oli myöskin hyvin eettisesti kyseenalaisia esimerkiksi puhelut aloitettu kysymällä, että hei, että Hesarista päivää, että ootko sattunut kuulemaan Ville Rydmanista ja alaikäisistä tytöistä? Niin kuin kuka tahansa, joka saa olla sen cold callin on, että mitä hittoa, että onko nyt tapahtunut jotain, vaikka jos mitään annettavaa. Sitten niin kuin yritettiin ihan kaivaa kaikenlaista Sitten esille ää, aika huonoin lopputuloksin, mutta kuitenkin mä pystyn kommentoimaan vaan sitä pelkkää pientä osaa, mm. ja sitten siinä kuitenkin jää se epäilys, että entäs ne sitten toiset jutut, ja entäs tämä kokonaisuus, niin kukaan ei pysty kommentoimaan sitä kokonaisuutta, koska ne on niin eri. Mm. Siis niitä oli yhdeksän, niitä ne, niin on enemmänkin. Mm. Joo, niin kuin ne faktat on niin kuin ihan ympäri niin, mm. kaikkialla, niin sitten se, että kukaan pystyisi puolustamaan tätä, ja vielä kun se aihe on sellainen, että kukaan ei halua puolustaa seksuaalisesti niin hyväksikäyttäjää, niin. Ja seksuaalista hyväksikäyttäjää, siis, niin siinä on niin kuin todella iso rupea. Tämä on tosi, Tämä, tosi, tosi kiinnostava keissi, ja mä otan kanssa, että mitä joo. sieltä tulee, että nythän, nythän se eteli tosiaan harkentaan. Niin, myös, kyllä. On, joo, joo siellä itse asiassa, mm -hmm. Hesarin, siellä oli syytteitä, siis kunnianloukkaus, yksityis, siis törkeä kunnianloukkaus, yksityiselämää loukkaava tiedon levittäminen, sitten siellä oli vielä päätoimittajan rikkomus, jota, mutta siellä on aika monta syytekohtaa. Mä olisin aika hämmästynyt, jos se ei mistään tule tuomiota. Että jostakin, jostakin luulisi tulevan mm. tuomio. Mutta siis tulee mieleen Aku Lohimies esimerkiksi, että oli siis... Siis jos jotakin ihmistä on musta maalattu, niin häntä. Siis se, on, se oli aivan käsittämätöntä ja se Kyllähän siinä neinke. vähän niin kuin louhimehen ura meni ainakin vähäksi aikaa vessanpöntöstä alas, että en tiedä, Todella. onko hän niin saanut sitä, mutta ei se varmaan koskaan palaudu samanlaiseksi, mikä se oli silloin. Ei, ei. Ja siinä, niin kuin, no ehkä aikoinaan se virhe, että hän meni itse esimerkiksi A-studioon selittämään niitä asioita, mutta ei hänellä, vaikka ei olisi mennytkään, niin ei hänellä ollut mitään mahdollisuuksia puolustautua sitä myllyä vastaan, mikä silloin ja käynnistyi. Ja se asetelma oli todella, niinko, siinä oli neljä vastaa yksi, fall. jos lasketaan niin toimittajan mukaan. Siellä oli kolme, kolme akulouhimiehen vastustajaa. Joo, mulle sehän alkaa lähennellä tätä Jerry Springer-showta. Tiedättekö te Jenkeissä, jonne aina poliisit soitettiin paikalle? Sinnehän raahattiin tyttöystäviä ja poikaystäviä ja muita tekemään suuria paljastuksia. Niin journalistisesti toi oli täsmälleen samaa kamaa. Oli se hurjaa. Joo, Joo. kyllä. Mutta siis tuosta Rowlingista, Ra sehän oli Suomessakin 2021, <tuh> oliko Tammi julkaisi Rowlingin joku lastenkirja, jos, joka oli joulupossu, vai oliko se joulupossu vai joulupossu, niminen lastenkirja. Ja siinä oli, siinä oli pieni, äh, pieni tota, possu siinä kirjan kannessa, joka vilkutti joulukuusen alta. Ja äh, Tammi julkaisi nämä somessa Pride-viikolla. Ja sitten siitä nousi kauhean myrsky, ja Tammi säikähti ja pyysi jotenkin anteeksi, että emme ole transfoobisia, ei ollut tarkoitus, ja vetivät pois nämä julkaisunsa, poistivat ne. Mm. Sitten, sitten nousi myrsky toiseen suuntaan, että miksi Tammi lähtee känselöimään jotain niin lastenkirjaa, ja sitten ne niin yritti kumaralla joka suuntaan, ja pyysi anteeksi myöskin tätä känselöintikampanjaa, että kyllä me ihan normaalisti J.K. Rowlingia vielä julkaisemme. Mutta että, että, että niin tämmöisiä niin ylilyöntejä, jotka, jotka niin Rowlingin ympärillä on, ja se, että hän tähän on niin si tosi kausi tosiaankin Niin sitten eihän, eihän ne, ole edes niin, transihmisiä välttämättä, mm. ä, Rowlingin ä, tyypit, jotka on hänestä loukkaantuneet, vaan ne on näitä aktivisteja. Mutta se niin, ka, sitten mustaa sitä niin, koko transyhteisön mainetta. Myöskin, että se saattaa kääntyä myöskin niin, trans transihmisten oikeuksien vastaiseksi niin, vastaseksi tämä tavallaan niin, niin, Rowlingin ympärillä oleva jatkuva kohu. Kyllä, mutta mennäänkö meidän tota kakkosaiheeseen, joka on jälleen kerran, ei, ei tota eikä Israel ja Gaasa, vaan AY-liike vastaan, AY AY vastaan, Petteri Orpo. Ikivihreä. Ja siis tota, tähän on mä, mä oon ihmisiä tästä ja, ja, aika paljon syventynyt nyt viime aikoina. Tämä on siis mun mielestä on aivan käsittämätöntä tämä koko systeemi, joka Suomessa on. Eli se, että et AY-liikkeellä on tämä poliittisten lakkojen oikeus. Ja sehän tulee siis 70-luvulta jostain sieltä, on päätetty antaa heille siis mahdollisuus puolustaa omia etujaan menemällä poliittiseen lakkoon. Niin kuin määräämättömäksi ajaksi. Ne voi olla niin kauan lakossa, kun niitä huvittaa pysäyttää koko Suomen tuotannon ja painaa bruttokansantuotteen suurin piirtein nolla, jos niitä huvittaa. Ja tämä on siis annettu tämä oikeus heille joskus aikoinaan, joka on siis aivan, mä en niin tajua miksi. Miksi kenellekään annetaan? Normaalissahan demokratiassa... Eri etujärjestöt ja ihmiset puolustaa omia oikeuksiaan ja etujaan äänestämällä niitä ihmisiä, jotka ajaa heidän etujaan. Niin tässä tapauksessa tällä yhdellä porukalla on oikeus panna koko vittu Suomi kiinni, jos heidän oikeuksiaan ja etujaan ollaan viemässä pois. Ja mä oon yrittänyt miettiä tällä siis tavallaan vertailukohtaa, että tämä on, perhe. Meillä on siis isä ja äiti ja kaksi lasta. Ja sitten käydään keskustelua siellä, että, että mihin lähdetään lomalle. Ja isoveli haluaa, että lähdetään lomalle Kanarialle, Sori, eh, eh, sorry, hän haluaa tehdä tämän Ja sitten pikkuveli haluaa, että mennään eh, laskettelulomalle Leville. Ja äiti ja isä on hallitus. He katsovat, että ei meillä ole oikein rahaa tuohon maailman Mutta ei mennä Leville, mennään Rukalle. Niin tässä vaiheessa iso velelle on annettu oikeus kiduttaa pikkuveliä niin kauan, että isä ja äiti suostuu hänen vaatimukseensa lähteä maailman Tästä on kysymys. se, se, se Rinnastus mafiaan on erittäin hyvä. Se ero on ainoastaan se, että mafia toimii laittomasti ja AY-liikkeelle on annettu laillinen oikeus tähän jatkuvaan kiristämiseen. Se mitä ne oikeasti tekee, ne siis tuhoaa yrittäjien omaisuutta. Se on vahingon tekoa, haitantekoa yrittäjille ja omistajille. Tämä on käytännössä sama asia kun ne menisi panemaan siis tiedätkö, ihmisten omaisuutta paskaksi tulla, heittelemään niin mm. lasit paskaksi, sytyttää taloja tuleen ja niin edelleen hajottaa omaisuutta, koska siinä hajotetaan koko ajan yrittäjien omaisuutta. Ja tää on vaan, tää on niin kuin, tää, näin on sovittu, että heitä saati tehdä näin, niin se kun yrittää säätää poliittisesti teitä, teidän, teidän mielestänne ikäviä lakeja. Toi, on, toi oli tosi mielenkiintoinen toi perheanalogia, niin kuin hyvin originaali, koska ole aikaisemmin törmännyt. Mä, mä oon itse taas myös miettinyt omaa analogiaani ja se on ollut sellainen tietynlainen toksinen parisuhde, jossa se yleensä se on mies, käytän näissä keskiarvoja, sanoa sille naiselle, että ne sait mut lyömään. Tai jotenkin Joo. sellainen, että, että että sillä naisella on jotain vaikka vaatimuksia tai jotain tai nainen osoittautuu hankalaksi ja sitten se mies jotenkin sen verbaalinen kyvykkyys ei enää sitten riitä niin väittämään vastaan tälle naiselle ja se kokee, että se on siinä sitten alivoimassa, niin sitten voi vähän lyödä sitä naista ja, ja sanoa, että no sä nyt sait mut suuttumaan, niin, niin. samalla lailla AY-liikekin on sillä lailla, että, että joo, että Min, minkä takia te hallitus haluatte saada tämän tasapainon järkkymään, että meidän pitäisi sopia asioista, että nyt me menemme lakkoon, että te opitte tästä vähän. Että niin Vahingoittaa sitä niin hallit, maan hallitusta koko maata sillä, että, että ei, ei ole valmis mitenkään näkemään sitä asian toisenlaitaa tai rauhallisesti keskustelemaan asiasta, koska kyllähän he ovat, siis tämä on niin isoin vale on se, että AY-liikettä ei ole kuultu. Kyllä heitä on kuultu, he eivät ole saaneet vaan tahtoansa läpi. Kyllä, on. Niin. sieltä pöydistä ulos. Nythän ne yrittää taas tänään Orpon kanssa, että katsotaan, Kyllä. että mitä tapahtuu, mutta että mä, so. mä taas vertaisin ay tässä tilanteessa elokapinaan, niin. joka istuu siellä keskellä tietä ja pysäyttää liikenteen, mutta itse asiassa se, mitä ay tekee, on tietysti niin paljon, paljon pahempaa. Miliardiä tappiot jo nyt, 340 miljoonaa tästä tulee. Kaksi viikkoa, Hesari kertoo, että ilmeisesti neljäksi viikoksi suunnittelevat jatkoa, jos, jos tota, Hesarin tiedot pitävät paikkaansa, mutta mä, mä veikkaan, että tämä saattaa olla vähän tällaista, että orpoa yritetään nyt ehkä painostaa. Niin. Mutta tämä siis on... Niin kuin, Nurin kurista, koska tietysti hallitushan on nyt rajaamassa poliittisia lakkoja ja nyt meni tämä adressi eduskuntaan, että poliittiset lakot pitäisi kieltää Suomessa kokonaan. Mm. Että kyllähän he omalla toiminnallaan, että tämä on painostusta, tämä on kiristystä ja tämä on, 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 on munkin mielestä niin kuin tässä, tässä mittasuhteessa, mitä he nyt tekevät, niin on... on tota, epädemokraattista. Ett, Kyllä, et, et, se, siis se, se ei ole mikään yleishyö... ei ole kohtuullista enää. Niin, se mikä yleishyödyllinen, vaan yleishaitallinen yhdistystoiminta. Se, se, oli hauska piikki eilen, <laughs> tai siis oikeastaan se taisi olla toispäivänä niin päivien aikana tuli kymmeniä tuhansia allekirjoituksia siihen kansalaisaloitteeseen. Kyllä ihmisiä oikeasti kyllästyttää. Ja se ihan alun perin kun alusti siitä, että minkä takia 70-luvulla on siis annettu tällainen oikeus, niin se on varmaan se, että sillä, sillä aikakaudella oli jonkinlainen luottamuksen piiri, ja se vähän jotenkin lipsahti sinne lakiin, että siinä ei ole rajoittamatonta, tai siis, mm. si, ta, anteeksi, toisinpäin se on rajoittamaton oikeus, koska eihän siinä myös sanota, että se... Öö, tai siinä ei sanota myöskään niin päin, että täysin rajoittamaton oikeus se vaan on, että koska sitä ei ole rajattu, niin se on rajoittamaton. Eli että se tarkoitus ei varmaan ole ollut, että maa voi olla puoli vuotta lakossa ay takia, mm. mutta koska ollaan oltu hyväuskoisia, ollaan oltu, että no minkä takia nyt AY-liike haluaisi hirveästi tässä lakkoilla, kun meillä on tämä kolmikantamalli ja meillä on, niin kuin, meillä on jo sauna lämpiämässä ja että yhteinen kaveriporukka tässä päättämässä Suomen asioista, että mitä työmarkkinoille kuuluu. Niin, ja mä ihmettelen itse asiassa SDPtä, joka on nyt niin todella, todella niin vahvasti limattu AY-liikkeen kylkeen, että mitä ne miettii, että jos oikeasti siinä vaiheessa, nythän vielä kansalaisille ilmeisesti näiden kyselyiden mukaan niin AY-liikkeellä on kansalaisten tuki, mutta että kun se kääntyy jossain vaiheessa, että siinä vaiheessa kun ihmiset huomaa, että aikaisemmissa lakoissa ei pystytty niin julkista liikennettä käyttää, ei, ei junat liikkunut, ei päiväkodit sä et saa lastashoitoa, ja nyt sitten jos bensa loppuu kesken, niin, kuin, niin kuin ihmiset hamstraa tuolla jo bensaa, että sä et pääse jossain niin Lapissa synnytyssairaalaan, jos sun vaimo synnyttää. Mm ajamaan, jos sulla mm. loppuu kesken, kyllä, kyllä. että tavallaan että tämä näkyy kansalaisten arjessa, ja sitten jos se alkaa oikeasti, tulee jotkut neljän viikon lakot, ja tämä alkaa näkyä, että miten se nyt näkyykään. Sinä vaiheessahan niin STP tulee turpiin niin, että tukka lähtee. Niin, se on yksi, mutta kansalaisten kyllä kannattaa ymmärtää se, että vaikka nämä aikaisemmat lakot, jotka kohdistuivat siis päivähoitoon ja muuta, ne voi olla arjessa ärsyttäviä, ja nyt sitten, kun se kohdistuu satamien sulkemiseen, niin se ei kovinkaan monen arkipäivää just sillä sekunnilla haittaa. Mutta se haittaa pidemmällä aikavälillä se bruttokansantuotteen tuhoaminen, mitä ne tällä hetkellä siellä tekee. Se ilman muuta, se laskun maksaa artisti. Ihan loppujen lopuksi sen kansalainen sen maksaa, sen ne miljardit, jotka tässä koko ajan menetetään. Mm -hmm. Siis heikompana taloutena ja niin kuin talouskasvun hyytymisenä ja se lopulta näkyy kansalaisen arjessa ihan varmasti. Mm -hmm. Ja tää on siis. Se on se, mitä, mitä ihmiset ei tässä mitenkään ymmärrä, että tämä, se, mikä tässä kannattaa ehkä ymmärtää on se, että AY-liike ajaa jäsentensä etuja, ei ne aja Suomen etua. Ei, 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 Suomen etu ei ole sama asia kuin AY-liikkeen etu, ja se näkyy tässä nyt. Tässä se mm. näkyy tasan Tämä on itse asiassa erittäin hyvä pointti, ja tää on, niin kuin, haluan korostaa tätä, koska minähän twiittasin siis siihen aikaan, kun oli vielä presidentinvaalissa, kun tuntuupa kaukaiselta ja tuntui mm. myös erikoiselta Stubon presidenttinä ja sivuhuomiona, niin Jutta Urpilainen sanoi vaalitentissä, että, että se ei pitäisi olla sananvapauden piirissä, että poliitikko haukkuu AY-liikettä mafiaksi, ja mm. niin sitten otin puhelimen käteen ja avasin X ja kirjoitin siihen AY-liikon mafia. Mm. Äh, sain ihan ok huomiota, oli ihan hauska provo, koska sain myös äh, ilmaiset kahvit SHKlla. Täällä. Eli minut kutsuttiin <coughs> sitten <tos> sinne keskustelemaan. AY-liikkeestä ja se oli sinänsä ihan hedelmällinen keskustelu. Emme olleet kauheasti mistään samaa mieltä, mutta kun että mä tajusin sen, että ei ne ajattele kokonaiskuvaa. Et ne ne kertovat mulle kyllä työntekijöiden oikeuksista ja tällaisesta, että ne oli ihan niin kuin siis kannatettavia asioita, että lisäävät työntekijöiden tietoisuutta myös siitä, mitä voivat vaatia työnantajalta ja sitten myös sitä, että ketään ei oikeasti poljeta työmarkkinoilla, että onhan heillä oma tarkoituksensa, mutta sitten se, että et joillakin on vain sellainen mielikuva, että jotenkin SAKlla tai yleisesti kaikilla keskusliitoilla olisi joku iso pelastussuunnitelma Suomelle ja että se on se vaihtoehtoinen pelastussuunnitelma ja sen puolesta lakkoillaan. No ei todellakaan ollut, koska se mitä mulla annettiin, niin se alkoi piirtää jotain vaakakuppia, ja oli, että, että jos niinku vaikka irtisanomissuojaa heikennetään, niin sitten pitää työttömyysturvaa korottaa, mm. eli että se pitää olla balanssissa, eli plus miinus nolla, eli nimenomaan niin etujärjestö ajaa työntekijöiden etuja, ja sitten sanoin, että no eikös tämä pikku vaakakuppi ole sitten laajemmassa vaakakupissa, joka on Suomen talous, että miten tämä että sitten tasapainottaa sitä Suomen taloutta. Sitten oli vaan, että no, että tarvitaan kokonaisvaltaisia ratkaisuja, mm. ja ehkä nämä työmarkkinamuutokset eivät sitten ole, Vaikuta niin paljon Suomen talouteen ja sitten oli tällaista niin epämääräistä mutuilua, ei mitään ratkaisuja. Tässä on kyseessä A-liikkeen oma selviytymistaistelu, että siksi hän mm. laittaa näin kovaa, kovaa vastaan, että tässä on kyse heidän heidän niin elämästä ja kuolemasta. Et ei ne mieti mitään, varmaankaan mitään niin Suomen kokonaistaloutta, vaan ne miettii sitä omaa valtaansa. Kyllä, Et... näin se on. Mm. Siis Margaret Thatcherhan 80-luvulla teki tämän saman uudistuksen Britanniassa. Mä nyt ihan tarkasti, mitkä lait siellä on ollut voimassa, mutta hän jyräsi siis AY-liikkeen aivan totaalisesti maanrakoon Kyllä. siellä. Ja siellä oli, oliko siellä vuoden kestävä lakko tai jotain. Mm. Ja se vaan pauku, sitähän tämä rautarouva tulee, Et se vaan pauku eikä se välittänyt yhtään mitään. Katsotaan, onko Petteri Orpolla yhtävät bolsit. Mutta siis Siis silloinhan Britanniassa, sit on dokumenttikin, joku leffakin, siellä siis syntyi sellaiset mellakat, että siellä kuoli ihmisiä missä mellakoissa. Kyllä, mä joo. muistan joo. tuon ajan. Mutta joo, tota niin. niin Uh, Samaikan aikaan täytyy sanoa, että tämä purran leikkaus saksi, vitsailu niin. on kyllä niinkö strategisesti aivan käsittämätöntä. Mä en ymmärrä, että onko tässä tapahtunut hänelle virhe. Että sehän oli se Miko Bäribum, joka sen laittoi sinne omille insta sivuilleen mm. että onko se niinku vahingossa mennyt vai onko purra oikeasti niinku halunnut tällaisen kuvan julkisuuteen. Koska jos on, niin se on kyllä niinku aivan älytöntä. En ymmärrä, että ei tuossa ole mitään järkeä. Mutta koska... kyllähän purra itse omilla se niin. juttu oli vähän niinku eri juttu, että se oli saanut leikkuulaudan, jossa sanottiin, Jota, että nyt hei, me leikataan tai jotain vastaavaa, yeah. mitä Joo. siinä nyt oli että nyt on aika leikata, ja siinä oli purran kuva, ja se laittoi, että älkää nyt pahastuko vitsistä, ja näin, että tämmöinen tuli, tuli postissa, ja sitten se sit twiittasi uudelleen mm. mutta musta tämä oli vähän eri juttu kuva on niin vahva tavallaan niin kuin propagandistinen keino myöskin, että sitten on niin helppo käyttää myöskin perussuomalaisia vastaan tulevaisuudessa, kun nämä sopeutukset, kolme miljardin sopeutukset vai mitä sieltä nyt on tulossakaan mm. niin, niin tota, realisoituu ihmisen arjessa. Ja sitten sun, on niinku perussuomalaisten niinku vihollisena helppo levittää tätä kuvaa. Et, et se, mm. niinku siis kuva on tosi vahva. Vahva Joo. tota, no, on keino, ja tuo... musta purra niinku teki strategisesti väärin, ja se näyttää myöskin, kun ihmiset oikeasti niinku ihmisiltä ihmiset on köyhiä, niille on rahaa, ostaa ruokaa, niitä leikataan niin. ja ne kärsii. Ja perussuomalaiset on suurin duunaripuolue myöskin. Niin miksi hän toimii näin? Niin siis, tuo on strategisesti hölmöä, mutta se ei mun mielestä ollut myöskään kovin hauskaa. Et siis, jos, jos mä, siis minä kyllä ihan kannatan leikkauksia sinne, mitä, että siis minun mielestä ihan yhtä väärin kuin leikata ihmisiltä. Sä, sä on sä että sä naureskele ihmisten kyllä, kyllä. ahdingolle. Niin, sitä mä, niin. yritän sanoa tästä. Niin. Vaikka, vaikka, mä kannatan, niin se ei mun sitä, sitä huomatta ole hauska se vitsi. Niin. Joo, niin. mä luulen, että viestinnällisesti siis aivan yksiselitteisen typerä veto, Mä kuitenkin sanoisin, että siinä taustalla on hyvin erilainen maailmankuva. Eli kysymys on siitä, että tehdäänkö leikkauksia, koska on pakko vai koska se on moraalisesti oikein. Mm. Ja se, että voi poserata kameraa leikkaussakset kädessä ja hymyillä, niin se tarkoittaa sitä, että sä edustat sitä ajatusryhmäyden, jonka mielestä leikkaaminen on aina oikein. Ja että se, että sä otat julkiselta sektorilta se, se, niin kuin budjettia vaan leikkaat, niin sitten se palauttaa ikään kuin niille veronmaksajille sitä omaa vapauttaan päättää euroissa. Jostaan, niin niin tämä porukka on niin marginaalisessa ryhmässä Suomessa, joka mm. ajattelee, että leikkaaminen on absoluuttisen moraalisesti oikein. että Se viestintä vaan on mennyt jotenkin ihan, ihan pieleen siinä, koska minä, minä ehkä vähän nauraan jopa sillä, sillä mm. lailla, että haha, että nyt kerrankin on leikkaaja ministeri, mutta kyllä minäkin ymmärrän sen, että, että toi on ihan niin kuin köyhän potkimista, mutta että et tällä lailla mä luulen, että tämä on se ajatusketju, mikä siellä perussuomalaissa niin. on. Ollut. Ja sitten tuntuu, että oliko se sitten vähän niin hybristä ollut, että kun gallupit on 2 prosenttiyksikköä, hän niillä oli noussut, niin se taas tuli se 2 prosenttiyksikköä alaspäin tämän aamun gallupissa. Mutta onko siinä ollut sitten niin gallup nosteen aiheuttamaa hybristä, vaikka gallup itse asiassa johtuu varmaankin Jussi Halla on presidenttikampanjasta. Eikä, niin. eikä niin purran leikkaussuunnitelmista. Leikkaus Annika Saarikkohan sanoi, että hänkin siis kannattaa valtion näitä menoleikkauksia tällä hetkellä julkisissa menoissa. Öö, koska ne ovat välttämättömiä, mutta, hä, mutta, sitä ei saa tehdä hymyssä suin. Tämä oli se hänen, mm. Mutta ihan yhtä vähän saat tehdä hymyssä suin, ihan, yhtä vähän saat verottaa hymyssä suin. Mm. Silloin kun Annika Saarikko oli valtiovarainministerinä, Volt myytiin silloin. Se tapahtui hän, sinä aikana, kun hän oli valtiovarainministerinä. Mikä oli hänen reaktionsa? Hänen ensimmäinen reaktionsa oli, että aivan loistavaa, 600 miljoonaa tulee verotuloja valtiolle. Se oli jumalauta hänen huomion kiinnittämisessä siihen, että nämä jätkät ovat rakentanut nollasta jonkun Palko se oli se myyntihinta silloin? Se oli tämä 7 miljardia. Ne on rakentanut nollasta 7 miljardin bisneksen. Niin Annika Saarikon ilon aihe oli se, että siitä tulee 600 miljoonaa valtiolle. Mm. Tämä on ihan yhtä röyhkeetä kuin se, se Saksien mm. kanssa. Siinä... muistaa 2015, kun oli Kiky, ja Sipilähän niin ilmoitteli ihmisille sunille niin kyynelehtien mm. näitä, että, että, nyt tulee niin vaikeita aikoja. Ja, ja erittäin, erittäin tota, nöyrästi. Mm. Ja mä luulen, että silloin 2015 persujähden kannatus laski siinä kikyn aikoina 4 prosenttiyksikköä yhdessä kuukaudessa muistaakseni. Et mä luulen, että nyt ehkä niin ajatellaan tai lasketaan, että nyt kävisi samalla tavalla. Mutta tavallaan se ajan henki on nyt vähän eri. Et ihmiset on selkeästi niin kuin valmiimpia leikkauksia, että nyt ei eletä enää bileajassa, vaan niin. nyt eletään niin kuin Venäjä, sota on siellä, me ollaan ihan järkyttävässä taantumassa, valtio on niin kuin korvia myöten velkaantunut, ihmisillä on se kriisitietoisuus ihan toinen nyt. Mä luulen, että se persojen kannatuksen lasku Sipilän aikaan ei niinkään johtunut varsinaisesti. Siinä oli useita syitä, niin, siinä oli useita tos, syitä. Tos, siinä oli myös, niin EU... duunareista. Joo, ja sit, mä luulen, että suurin osa siitä oli se, että perussuomalaiset ei osannut neuvotella oikeanlaista hallitusohjelmaa heille, heitä vedettiin kuin arusta narusta, se kumuloitui siihen, että Soinia haluttiin heittää ulos sieltä ja vastaavasti sit Jussi Hallanho uusi nousu ja sitten vielä tämä korjausliike eli sininen tulevaisuus ilmestyi ja sitten katosi aika nopeasti kanssa. Kyllä, siinä oli siis EU kolmo, kolmos tukipaketti Joo. sitten siinä oli... Tota... Siinä oli tämä pakolaiskriisi. Joo, kaikki nämä. Mutta Purrahan on siis ehkä, ehkä tota profiloitunut tässä just jonkunlaisena Ää, ei ole pääministeri vaan valtiovarainministeri, mutta siitä huolimatta, että hän, hän mun mielestä hän näyttäytyy kovempana ikään kuin luuna kuin Petteri Orpo tällä hetkellä. Vaikka tietysti Orpokin kyllä, eihän hänkään ole antanut tuumaakaan senttiäkään periksi näissä. Mä en, mä en siis tajua, Hesarissakin oli tänään, tänään siis kolumni tästä, tai siis pääkirjoitus, kuinka, kuinka molemmat ovat jääräpäisiä mitä se, hallituksella on hallitusohjelma. Eikö sen pidä olla jääräpääisesti oman hallitusohjelmansa takana? Mikä kyllä ihmeen mä, fucking logiikkaan se... Kyllä se mä, mä, oon, mä oon vähän samaa mieltä kyllä, että mä en mä oon vielä lukenut sitä Hesarin pääkirjoitusta, niin. mutta että minun mielestäni hallituksen olisi järkevää antaa jostain periksi. Antaa edes siitä yhdestä sairauslomapäivästä. Tämä on kokemattoman hallituksen touhu, että nyt kaikki on poteroissa ja kukaan mutta ei Mutta ei se, se, ei se muuta tilannetta, kun ei, ei Aoliikin ole kiinnostunut tästä. Aoliikin on kiinnostunut paikallisesta sopimisesta ja poliittisesta lakkoa. lakkoa Antaisi jotain edes niille. ni Tällaisen niin kuin kabinettimaisen ö, näkökulman puolesta puhujana, niin, niin jos kysymys olisi oikeasti ollut yhdestä sairauslomapäivästä niin kyllä se olisi jo toteutunut, tai kyllä se niin kuin olisi no joo, mennyt eteenpäin. Joo, mutta se olisi mutta... vain symboli sinne AY-liikkeen mä... suuntaan, että jos ne sais edes jotain. mä En tiedä, mitä tänään tulee sitten sieltä Orpon, Orpon tuota tapaamisesta, että, että antaako ne jotain periksi, mutta että, eihän tämä niin ole kauhean järkevää. <laughs> niin, niin järkevä. mutta siis mä luulen, että näin on jo puhuttu, mutta että, että, että se ei käy niille, niin eihän ne voi antaa mm. sitä vain mediatempuna ilmaiseksikaan, niin, aivan, aivan, vaan joo. että sitä pidetään niitä kortteja vielä käsissä ja katsotaan, mitä niin. vaikka tänään tapahtuu. tää on niin vaarana, että tämä... Paisuu. Tämä lisääntyy, tämä menee yleislakkoon jossain vaiheessa, että, ja se tulee kalliiksi. Se tulee todella kalliiksi, mm. mutta ei se, se sairauslomapäivä on yksi itikan paska siellä Itämeressä, että sehän ei ole kenellekään merkittävä. Mm. Se ei ole merkittävä hallitukselle, eikä se ole merkittävä AY-liikkeelle, ei niitä kiinnosta se. Mutta kyselyiden puolesta, niin se on työntekijöille. Se on se erittäin merkittävä työntekijöille. Niin. Mm. mutta siis tosiasia on se, että se... Se muutos on aivan marginaalinen. Se, se muutos on se, että t tällä hetkellä on niin, että jos se ei erikseen tessissä sovita, niin saira ensimmäinen sairauslomapäivä on palkallinen. Ja jatkossa on niin, että jos se ei erikseen tessissä sovita, se on palkaton mutta mikään ei käytännössä muutu, koska mm. testissä voidaan edelleenkin en, sopia se palkalliseksi. Mä, vaan tarko, en mä siis se oli vain yksi esimerkki, joku kyllä, kyllä. pieni asia, jonka ne voisi antaa tavallaan niin signaalina mm. tai symbolina, koska nyt näyttää siltä, että molemmat osapuolet on niin vahvasti siellä poteroissaan. Hallitus ajattelee, että meitä ei kiristetä, ihan oikein ei, ei hallitus taas kannatakaan kiristää, mutta sitten AY-liike on myös päättänyt, että me mennään nyt niin tappiin asti. Noniin. Ja siinä vaiheessa, kun, kun tavallaan tämä alkaa tuntua, tuntua niin yritysten nahoissa... Elinkeino niin. elinkeinoelämä tulee sitten sanomaan Orpolle, että hei tehkää jotain. Mutta että se tulee maksaa tosi paljon. Mä sanoin vielä tuohon, siis ay hän on Ruotsissa, Tanskassa, Saksassa ainakin, siellä ei ole yleisitovuutta, mutta siellä on ihan vahva AY-liike. Ja se logiikka on se, että esimerkiksi jos neuvotellaan paikallisesti jossain työpaikalla jostakin työehdoista. AY-liikehän sanoo tällä hetkellä, että he tietävät näistä työehdoista ja heidän, pitää sen heidän edustajansa pitää sen takia olla siellä neuvottelemassa. Muuten työntekijöiden oikeuksia poljetaan. Jos kerran AY-liikkeellä on näin ylivertainen neuvotteluosaaminen, niin silloin syntyy työntekijöille ilman mitään pakkojakin automaattinen kannustin. Ostaa sitä palvelua AY-liikkeeltä sinne paikalliseen neuvotteluun. Juuri niin kuin tapahtuu Saksassa tai jossain tuolla noin. Ei sitä tarvitse pakottaa, jos kerran heillä on niin hyvä se neuvotteluvoima, mikä, minkä he väittävät olevan. Miksi se pitää kirjata lakiin silloin? Joo, Suomessa ajatus AY-liikkeestä nyt on jotenkin hirveän poliittinen, että se ei enää ole Suomessa palvelu, jota työntekijät ostaa niin. turvakseen, vaan se on tällainen joku poliittinen instituutio. Kolmikannan yksi osa. Mm. Et, joo, mä luulen, että se vaatii aika isoa asennemuutosta koko Suomelta, että se palaisi tällaiseksi ö, oikeaksi etujärjestöksi, joka tarjoaa turvaa asiakkailleen. Niin. Mm. Näin se on. Oliko meillä vielä jotain muita aiheita täällä? Muistatteko te? näe kunnolla mitään. No siis Ruotsi on, Ruotsi on, Natoissa, Natoissa. on Natossa, siinä mitään, mutta ei siinä ole <laughs> kommentoitavaa. <laughs> joo, koska tämä on vähän <laughs> silleen, nämä seremonioilu, se, <laughs> apa, nyt, nyt on jotenkin väikeä, vaikea, päivä lausaa Suomessa, mutta nämä seremoniat ja muut, niin ne on tota noin, jotenkin jänniä, että kyllä, niin, Kyllähän kyll, kyll, se oli jo tiedossa, että Ruotsi tulee olemaan mm. Natossa ja silloin, mm. kun äh, se hyväksyttiin. Niin, että et no, nyt sano on jee. Mutta siis hyvä, että on tietysti, ja puolitoista vuotta tässä meni, että, että tota, kai tämä nyt on Suomellekin jonkinlainen mm. turva. Mutta että kyllä minua ainakin hirvittää oikeasti tuon Naton tulevaisuus. Että mitä, mitä tota, sitten, jos Yhdysvalloissa esimerkiksi Donald Trump voittaa, joka on puhunut, todennäköisesti mä veikkaan, että Donald Trump itse voittaa, mä luulen, että se on mm. seuraava presidentti. Ja hän on puhunut tota, hyvin, hyvin kriittisesti Natosta, niin mietin sitä, että Yhdysvallat on niin iso, iso osa, elimellinen osa Natoa, että et ei ne varmaan sieltä pois vetäydy, mutta että miten se muuttaa NATOa ja mikä se on sen NATOn antama turva suomelle sitten jos Venäjä lähtee? Mä luulen että et Trumpissa tai Trumpilaista näkökulmaa se, että jos kaikki ei osallistu Naton kustannuksiin yhtä lailla kuin USA, mm. niin sitten USA ei halua olla tässä leikissä mukana, ja se on mielestäni ihan ymmärrettävä pointti, toki niin kuin tässä maailmantilanteessa onhan se siis viestinnällisesti taas kerran aika sokeeta, mutta, mutta jos USA nyt ei ole Natossa mukana, niin ky kyllä me edelleen näen Naton, Tärkeänä, koska eihän siis, jos Suomeen rajalle syttyy joku sota, niin ei se nyt ole ekana-amerikkalaiset. Ekana on koko muu Eurooppa, joka on Natossa mukana. Ydinaseet on Yhdysvalloilla aika vahvasti Natossa, mutta nythän ne on säätänyt lain, että yksi presidentti ei pysty yksin poistumaan Natosta. Mutta niin. niitä lakeja peruakin sitten, että en tiedä. Ja näinhän se on tulkittu, että tämä on pelkkää vaalipuhetta ja halutaan, että, että Euroopan valtiot laittaa lisää rahaa puolustusbudjettiin. Meillä on muuten se Trumpin, me, me ylitetään se Trumpin vaatimus mm. ja se, se tavallaan se Naton vaatimus Suomi, mutta että... Äh, ei voi tietää, että onko se vaalipuhetta vai onko hän nyt sitten jo, kun jos hänestä tulee presidentti, niin hän on sitten valmistautuneempi ja hän tietää, kuinka siellä toimii ja, ja tekeekö hän sitten jotain sille Natolle. Mutta sekin niin. puhe, mikä puhuttiin, niin ei ole ollut täysin natokriittinen, se on vaan ollut niistä toimintamalleista ja sekin on jopa Suomen kannalta ihan hyvä, että joku nostaa, joku sellainen iso kiho nostaa sen esille, että, että hei, teillä Euroopassa ei ole oikeasti välitetty puolustuksesta viimeisten kymmenien vuosien aikana, että nyt vasta kiinnostaa, kun Ukrainaa hyökättiin. Ja sanottako, että Trump ei ole ainut, joka tästä on puhunut. Itse asiassa jopa Obama on puhunut tästä. Että ja Euroopan puhui ja, siitä. ja kaikki on puhunut, niin. ja tästä on puhuttu Yhdysvalloissa jo niin toistakymmentä toista vuotta, että, että Euroopan, ja se on ihan ymmärrettävää, koska siellä ne kansalaiset, niille on varaa niin terveyspalveluihin, niin ne miettii, että minkä takia me lähdettäisiin sotimaan eurooppalaisia Niin, sotia. kyllä mä sen ymmärrän oikein hyvin. Ja sitä paitsi, <coughs> siinä, tosin Jani Kokko, sano, Jani Kokko on siis demareiden kansanedustaja, mutta hän on siviiliammatiltaan USA-tutkija. Mm. Haasteli häntä tässä vähän aikaa sitten, niin hän sanoi, että maailmanhistoria ei tunne yhtään sellaista tapausta, jossa ää, valtio tai suurvalta luopuisi omasta hegemonia-asemastaan jossakin Joo. instituutiossa, kuten Natossa. Kyllä. Et ei, ei, ei sitä varmaan kautta tapahtumaan. Ja se on just näin, että, että nämä aikaisemmat presidentit on puhunut täsmälleen samaa asiaa, ainoastaan tämä retoriikka on pikkusen erilaista ollut mm. silloin, se on se ero. Mutta kun se Natossahan se menee näin, että se on 2 prosenttia bruttokansantuotteesta se ikään kuin tavoitetila, ei se ole mikään vaatimus, vaan on yhdessä vaan sovittu, että tämä olisi hyvä, että kaikki pääsisi tähän. Ja Yhdysvaltojen bruttokansantu- siis puolustusmenot bruttokansantuotteesta on yhdeksän pinnan luokkaa. Se on ihan aivan omissa sfääreissään verrattuna mihinkään muuhun valtioon. Mutta USA on myös valtio, jolla on sotilaallista läsnäoloa kaikkialla maailmassa koko ajan. Se, se ylläpitää tätä omaa äh, ikään kuin maailmanpoliisin asemaansa sillä tavalla, että se on koko ajan joka paikassa. Ja se selittää sitä, miksi sen puolustusmenot on niin suuret. Että ei tavallaan voi ajatella, että Saksalla pitäisi olla yhtä suuret puolustusmenot kuin Yhdysvalloilla. Vaikka toki se 2 prosenttia on ihan, ihan mm -hmm. ok, mutta että se ei, ei ainakaan niin kuin Yhdysvallat, ei voi olla se vertailukohta siinä. Ja Suomihan täyttää tämän ihan kirkkaasti tällä hetkellä, mutta se johtuu hävittäjähankinnoista. Eli silloin kun se hävittäjähankintojen kustannus tavallaan sulaa pois sieltä puolustusmenoista, niin sitten me pudotaan alle, että sitten siinä pitää tehdä jotain muutoksia siinä vaiheessa. Mm. Okei. Okay. Mutta tietysti, <coughs> ai, tästähän me päästäänkin yhteen hyvään vielä, tuli mieleen, siis tätähän kato viritellään koko ajan tätä ajatusta siitä, että Venäjä tekisi siis, että nyt jos, jos, Venäjä voittaa Ukrainassa, se mitä seuraavaksi tapahtuu, ne valtaan kuin Moldovan tai kun tuollaisen pikkukylän sieltä, ää, ja sitten sen jälkeen tekevät kokeilun, ää, jossa ne testaa Naton viidettä artiklaa. Eli esimerkiksi isku jonnekin Pohjois-Suomeen, semmoiselle alueelle, jossa, jossa ei osu ihmisiä, jotta ei tule ihmisuhreja, ja tähän rikkoo selvästi NATOn tätä viidettä artiklaa vastaan, mutta Venäjä luottaisi siihen, että NATO-valtiot ei halua sytyttää kolmatta maailmansotaa sen takia, että jossain Pohjois-Suomen erämaassa tapahtuu jotakin. Niin. Miksi näillä, joo, tämä oli justiinsa, oliko Jyllans posten Joo. Jossa oli tämän jonkun Se tanskalainen, tanskalaisen tanskalainen. lehden haastattelu, jossa tämä tanskalainen äh, uh, joku tiedusteluasiantuntija, tiedustelu tiedustelu sanoi tällä tavalla, että miksi NATO lähtisi puolustaa jotain niin muutamaa neliötä jossain Lapissa, niin. jossa ei asukko poroja <laughs> sen, ta sen takia, että, ja, ja riskeeraisi kolmannen maailmansodan. Ja kyllähän tämä on ihan niin kuin, siis, kyllä mä mietin tämmöisiä asioita, kun mua pelottaa, kun mä oon niin. näitä asiantuntijoita haastatellut. Haastatellut aiheesta, niin ei tämä nyt niin kauhia hyvältä näytä. Joo, mutta tämä on kuulemma siis, mm. <coughs> tota, ainakin Risto E.J. mukaan, tämä on varautumissuunnitelmissa ollut jo vuosikaudet. Risto E.J. Se... muuten sanoi juuri samaa, mitä tämä Jani Kokko Joo. minulle, kun mä haastattelin, että, että niinkö Yhdysvaltain asema että ei, ei Trump tekisi sitä, että se lähtisi pois Natosta, koska niin. se, se niin heikentäisi hänen asemansa. Hän on niin maailmanlaajuisesti globaaleissa, globaaleissa toiminnoissa, että hän haluaa olla ykkösenä, ja Nato on sellainen, että ei hän sieltä ole se pois. Joo. Mm. Mä katsoin tuon Joe Bidenin puheen, joka oli siis viime yönä, tämä kansakunnan, äh, kansakunnan, tila. kansakunnan tilapuhe, ja se oli hänen oma vaali, vaalipuheensa siis näköjään. Niin siinä hän otti ihan selvän, nämä kaksi kärkivaaliteemaa oli selvästi Ukraina että Ukrainan sotaa, täytyy ö, siis tukea, jotta Venäjä ei missään tapauksessa voita. Ja mikä se toinen, toinen teema olikaan? Mä unohdin sen. Mutta joka tapauksessa siellä oli siis... on kattonut sen? En mä katsonut sitä puhetta, vaan mä analyysiä tänä aamuna ah, no asiaita. niin. Joo, pik, pik, pikku pätkiä. Joo, siinä niin... Oli, joo, siinä oli, vesi, Mitähän siellä oli muuta? En mäkään muista. No niin. No joo, joo. mutta tämä, tämä, tulee olemaan joka tapauksessa selvästi niin Trumpia ja häntä jakava tota, vaaliteema, tämä Ukrainan sodan rahoittaminen. Joo. Valitettavasti Joe Biden on retorisesti niin lahjakas, että mulla kyllä keskittymiskyky herpaantuu mm. ihan heti, kun alkaa kuunnella sen puheita. Tai ainakin ne vaikuttaa hyvin flagmaattisilta Joo. ja sellaisilta. 86-vuotias. Jos hänet valittaisi presidentiksi, niin hän olisi 86-vuotias silloin, kun se presidenttikausi loppuisi ihan oikeasti. Eikö niillä ole ketään muuta? Aivan. Stub vaikuttaa ihan Me, siinä ikä, ikä sinänsä on no, oikeasti vain numero. Mm. Mutta kun huomaa siitä, että se jotenkin hakee paljon. Ei se ole vaan numero. Se on, se on, se on mieletön määrä kaikenlaista on fysiologista se, on se, ja joo, kognitiivista mutta, hidastumista. Mutta itsellänikin vaikka on vähän vanhemmat vanhemmat ja huomaa, että niin kun sellainen 80-vuotias niin on hyvin erilainen siis ihan geneettisesti niin meillä on luotu erilaisiksi, että mitä me keske, ke, kestetään vanhuutta, niin ei se ole vaan se, että, että joku on, no tietenkin se todennäköisesti, että saat 86-vuotiaana niin huonossa kunnossa, että et kykene johtamaan maailman suurinta, siis ainakin vaikutusvaltaisinta valtiota on aika sille 99 prosenttia melkein, mutta kuitenkin, että ei se ole se ikävää se, että miten se Joe Biden käyttäytyy, koska monet Joe Biden puolustajat on vähän sillä lailla, että no, että minkä takia te haukutte vaan Joe Biden Ikää, mutta siitä ei mun mielestä Suomessakaan niin paljon olla nostettu sitä. Sä puhu, että mitä Niin, just sitä sä puhu, mitä sattuu. Kaikki, kaikki puhetkin <laughs> on jotenkin ihan, että niissä ei ole mitään sellaista päätäkähän tai mitään oivaltavaa. Niin. Ja sitten se, että, että se tuntuu sellaiselta fasadilta, sellaiselta nukeltavaa demokraateille, että nyt meillä on pakko olla joku tässä näin ja me ei voida niinku kyseenalaistaa sitä, että hän olisi kaksi kautta. Mm. Mm. Mutta siis ongelmahan demokraateissa on se, että se koko muu puolue on lipunut niin vasemmalle. Ei siellä ole, nämä Kamala Harrisit ja muut, se on niin vasemmalle se tyyppi, että ne ei voi päästä sitä sinne, koska se kaikka ka karkottaa mm. Siis no ei kamala Harris, määrä. mutta eikö sillä ole niinku ketään muuta sitten, että et et mä en usko, että Biden pystyy Trumpia voittamaan. Niin, ei, ei varmaan mm. pystykään. Hänhän avasi vitsillä tämän oman, oman tota Union of State-puheensa. Mikä se on siis? No, kuitenkin tämä kansakunnan tila-puheensa. Se vitsi meni näin, että, nyt, että jos, olisin, jos olisin fiksu, lähtisin täältä pois. Kukaan ei naurannut. Siis oli kaikki kattoman. Niin se on lähti... Ihan totta. Sehän lähti hienosti. Hienosti tämä, tämä tuota, alkoi. Joo. Okei, no niin olisiko se siinä sitten tällä kertaa tämä meidän viisastelu? Kiitos. Kiitos. Kyllä. Jos tarvitset autoa, mutta et halua omistaa autoa, oikea vastaus on oma go. Jokainen oma go kaupunki on jaettu niin sanottuihin kotialueisiin, jotka ovat noin kaupungin osan kokoisia. Auto otetaan käyttöön auton kotialueelta oma go sovelluksella ja palautetaan ajon jälkeen minne tahansa auton kotialueella. Oma Goon käyttömaksut sisältävät aina kaikki autoilun kustannukset, myös polttoaineet sekä pysäköinnin kaupungin parhailla paikoilla. Itselle kannattavin sopimus määräytyy käyttötarpeen mukaan. Katso tarkat hinnat ja esimerkiksi kaikki Oma Go-kaupungit osoitteesta omago.fi. Kun nyt lataat Omago-sovelluksen ja rekisteröidyt käyttäjäksi koodilla Puopolo, saat Omago-tilillesi 20 euroa bonusrahaa. Suora linkki omago.fi tämän videon kuvauskentässä.